Kappas. Onneli ja Anneli. Parhaat naapurit. Mihin olette matkalla? Mennään Tingestina ja Tangestina veljen luo. Vaihdetaan vähän maisemaa. Hyvää matkaa. Hyvää matkaa. Nyt meidän seikkailu alkaa. Tekotiitus! Tekotiitus! Me on Nardon paja. Tekotiitus on keksiä. Te olette ne Onneli ja Anneli, joista minun siskot soitteli. Me tultiin tänne maalle vähän rentoutumaan. Hyvä valinta. Täällä se onnistuu. Saanko esitellä? Puustinen. Possu. Katsokaa, mitä minä olen keksinyt. Kello. Tämä on nukutuskello. Se ei herätä vaan. Nukuttaa. Kuka toi on? Onko kone valmiina oikaisuun? Oikaisuun. Talot ovat siis väärässä paikassa. Me siirrämme ne. Onpa upea paikka. Ei tätä voi minkään tien takia jyrätä. Me tarvitaan nyt apua. Mitä jos soitettaisiin rouva Ruusupuu? Rouva Ruusupuu! Meillä on idea. Ideat kuulostaa aina hyvältä. Maailmasta voi tehdä sellaisen paikan, millaista unta näkee.